Ho ho ho, se on pukki täällä taas. Luukku vitonen jo. No, huomenna itsenäisyyspäivää sitten pukki lähtee tonne isolle kylälle. Ei lähde juhlimaan vaan vakoilukeikalle sinne. Vaikka nyt se linnanjuhla on peruttu, niin pukki silti tarkkailee. Vaikka etänä pidetään juhlat, niin pukki on joka paikassa, joka linjan päässä löytyy joulupukki. Mutta joo. Hyvää iltaa kaikille ja on mukaan lapset ollut kilttejä. Pukki on myös ollut kiltti, en ole ottanut yhtään olutta. Nyt täällä on pukki tullut kylälle ja tässä on se meidän avainonnee. Plääni Pii on täällä. Tämä laitetaan tonne postilaatikkoon. Niiltä varataan, että se kylä eukko ei lämpee minun pukki hommalle. Vai luminen tuo sisältä, onpa jännä. No, eikä Teemo sitten kyllä huolehti, että ne jäi ne kirjat tuonne kiinni sisälle. Joo, Teemo, iltaa. Joo, pukki se vaan täällä taas kolkuttelee ovia. Näköjään edelleenkään aiot täällä kaupallista sokeria, mitä mä tarvitsin. Mitä sä pukki hamstaa sokeria ja sitten siltä varalta, jos tulee huono joulu. Ja muutenkin pukki tarvii kyllä sitten korvatuntille sokerivarastoon. Tosi paljon sokeria, täällä kaupalla on halpaa, niin nyt tässä pukki hamstraa, mutta kun ei ole sokeria hyllyssä. Eikä pukki tietenkään mitään kiljua keittele, ei. Ei todellakaan, tai niinku valmista eikä pontikkaa. Pukki vaan niinku valmistautuu ennakkoon joulu siihen ruuhkaan. Se jouluaaton pitää olla pipaaria leivottuna ja kaikkea torttua. Sitten muori, tuleva muori leipoo toivon mukaan niitä niin. Niin oltava sitten valmiina. Semmoinen pakettia ton verran sitä sokeria oltava melkein. Joo. Pidän näitä mun kirkkoista hyvää huolta. Mä näet sä vakoilemaan lapsia ja mä sulla heittää ottaa syömistä pukille. Vähän nälkä alkaa kurnia jo. Siinä on Teemo niinku tuore hylly, tämmönen lihahylly, tuoretta tavaraa, suoraan niinku suoraan takaulossa tehty. Otetaan tuosta makaronilaatikko, tuommonen tota vielä lämmintalo, niin tuoreen näköinen. Satasen maksaa pelkkä lootavaa, hei kai. Nyt onko se yrittää Teemo pukkia vettää nenästä? Ei, ei nyt, hyi, Teemo on nyt tuhma poika. Tai no mies sinä oot, mutta joo, tosi tuhma oot, elä huija pukkia, tässä sulle tulee niinku jouluaattona verot tältä lasku, että verot on rästissä. Minä kyllä siihen pysty. Tämän kerran pukki maksaa. Noi, kiitoksia paljon. Hyvää päivänjatkoa Teemu sedälle ja sitten elkä näihin elkä koska kun pukki ikinä on pelannut pelikonetta. Lapset pysyykää näistä kaukana. Näihin jää koukku ja sitten alkaa alamäki. Samalla tavalla kuin se alkoholi. Joka on juosta sieltä kaupalta aina loppu. Täällä kylällä on niin paljon juoppoja, niin ei pukki sauna kaljaessa. Eihän niin pukki ees juo, sori, höpö, en oo mitään ottanut. Pukki on selvästi ollut kun joulu, joulukuulu. Joo, sitten mennään tonne vakoilukeikalle. Pukki tietää sen verran, tuolla kylällä on lapsukaiset, jotka pelaa jalkapalloa talvellakin. Niin pukki käy sitä kaatumassa, mikä on tilanne. Ja miten nyt ei mua tunnistaa tai silleen huomaa, että pukki on vakoilemassa, koska mä menisin siviilinä. Mulla ei pukin asua päällä eikä partaa mukana, niin. No niin, niin. Ne ei voi tietää, minä on niinku joulupukki. Ja miten joulupukki voi jättää parran kotiin, niin mä oon vielä se nuori pukki. Mulla ei ole partaa kasvanut. Ja mulla on semmonen niinku liitettävää parta, niinku vähän kuin USB-johto laitetaan kiinni. Niin pukilla on samalleen parta, semmonen laitetaan niinku tuohon ohtaan niinku leukaan kiinni vaan se parta. Jollain, en tiedä millä mä se liimaan, mutta en ole varmaan ainakaan pikaliimalla. Se sitten jää se ikuisesti kiinni. Se olisi kyllä hyvä idea muuten. Pikaliimalla parta, se alkaa lähde pois. Joo, mennäpä nyt tänne kentälle. Siellä ne pelaa jo hyvää. Tosi varovasti pitää mennä tää erikopaikkaa. Täällä kuitenkaan autolla ei saa ajaa, niin pukkin ottaa pienen riskin tässä. Joo, siellä ne potko, hyvin potkivat kyllä. Siinä on tulevan niinku Ronaldo ihan selvästi tuo mustapaitainen. Nyt oikeastaan pukki sitä, mitä näille voisi ostaa lahjaksi.
Niin kuin varmaan näette, maalista puuttuu maaliverkot. Niin varmaan pukki voisi ostaa tuohon niinku... Hei, nyt... Nyt sivupersona taas puskee, anteeks. Pukki ei mitään tarkoittanut sanoa tuommoista rumaa sanaa. No joo. Niin pojille varmaan maaliverkot. Nyt pukin tuo muistiinpano vihko jää kotiin. Tää yrittää muistaa tuo. Hei, mikä täällä on? Nyt on muuten pukilla pahat paikat. Nyt tänne tuli asemies, tuli tänne kylälle. Kukahan tuo on? Ei oo tolta, nyt on pukilla kota. Löysät housut, pitää tämä puhumalla selvittää tämä asia. Hei, ase pois nyt, että täällä on... J-pukki on täällä. Ei päässä sanoa omaa nimeä, koska sanoo lapset kuulee. Joo, terve. Kukas sä jätkä oot? Kyläläiset alkuet pitää kunnostaa ja sit päristellään kaik paskaa. Ei, nyt oot käsittänyt ihan väärin. Saanko sanoa kalapuikoksi? Mie helvetsiin onko... Ei. Hei, kuuntele, mä oon joulupukki. Mä täällä katon lapsille joululahjoja, ideoita. Kotiin kasvamaan saatana. Minäkö kasvamaan kotiin ja... Nyt elää vittuille pukille. Oh, sori, kiroilu taas. Ei saa kiroilla. Pukki... Kallis homma laittaa toi pinta uusiks. Pukin pitää ostaa saippaita, kun on niin likainen suu. Joo. Mä lupaan lähteä kohta. Ei päristellä, kyllä. Alkaa pukilla olla ressi aika kovaa. Tämä tilanne on niin ressaava. Pukilla pääsee kauan kirosanoja suusta. Nyt onko se tosi epäkö? Nyt mä ammuttaa, niin joulu on pilalla sitten. Elä ampu, please. Pukki lupaa ostaa sulle uuden halu, jos lopetat nytte. Urheilukentän ei päristellä! Ja laitetaan sulle tähän uusi pintakentälle jouluksi. Tai ensi kesällä sitä pukki lupaa hoitaa sen. Sovitaanko? Ja tässä sitten äitetten kultanuppuseuvaa. Onko nää Turusta, hei? Pukki kävi kerran Turussa. Oli muuten ihan perseistä. On se kyllä yks helvet tämmöstäkin kattoo. Joo. Anteeks kauheesti, mä lupaan olla tarkempi ja... Mä sä lähden tuonne varmaan kahvin keitto. Ei hitto. Niin kuin näette, ressaava tilanne. Pukillakaan pääsee kirjoisena, kun sivupersona iskee tämmössä ressitilanteessa, se laukkee. Niin kuin ressi laukaisee tämän tilanteen heti pukilla. Voit lopettaa. No tulee vaan sinne, että siellä tarvittaankin kolamiehiä. Kolaa kättä ja joku vaan heilumaa. Tervetuloa talkoisin vaikka huomenna. Kahvi tarjoilu ja pullat tietenkin pukki tarjoaa. Urheilukentän ei päristä! Vielä ei muoria on, niin ei voi antaa jalkahieruntaa, mutta mä lupaan senkin sulle jalkahieruna, jos tulet huomenna talkoissa. Joo, tavataan huomenna. Urheilukentän ei päristä! Ei, elää, ei päristä, joo, lupaan kyllä. Vittujen vittu! Ai, taas tulloo sivupersona pukilla. Äkkiä pois, niin kun tämä pinta hajoo tästä. No joo, mä lupaan kasvaa kotona kyllä, kun mä nukun, niin mä aina kasvan 0,5 metriä. Niin kuin puki eko kasvaa 0,5 metriä, kun se nukkuu yhdet yöuneet. Nyt varovasti äkkiä pois. Nyt on tuonne mentävä tuonne Teemun kaupalla hakemaan vähän lievitystä, ai tolppa tulee päälle. Näköjään näköjäkin on ihan niinku kun lepakolla näköjä nykyään. Pukirooli vaatii se, että näköjäkin heikkeni tosi paljon lyhyessä ajassa. Ei taas tulloo. Mutta oikeesti pukki tosi pahoillaan noissa kirosanoista. Mä vaan ulle voi mitään ne lipsahtaa mun suusta koko ajan. Nyt haetaan vähän lievitystä, että pukki sorttuu nyt niinku lievityskeinoon tällä hetkellä. Ei voi muuta, nyt on pakko lievittää tuskaa. Joo, mukaan Teemolla on vielä tarjolla nyt tuolla pikkusen niinku lievitystä. Moro taas, nyt on paha tilanne. Teemo. Voinko mä ostaa yhden askin tästä? Metsämon kullattua hedelmää siitä. Joo, siinä se nyt on oikeesti pukin paljastava paheensa. Niinku pukki ressitilanteessa joutuu polttamaan tommosta röökiä. Se on tosi paha tilanne. Tosi paha tilanne. Älkää ikinä polttako tämmöstä. Mä ei mitenkään hauska eikä terveellistä. Pukilla on vaan nyt pakko. Esimerkiksi jos pukkia vaikka uhkaillaan tai... Tulee jouluressi ja rahat on loppu, niin pukille tulee tosi paha ressi ja se on pakko polttaa.
muuten alkaa niinku oikeesti sitten on piru irti. Mutta pukki lupaa vaan niinku lupaa olla polttamatta. Normaalisti se vaan polttaa kun hätää nyt oikeesti hätää. Yks niinku nyt savuke riitti tuohon onneksi. Voitais pukki jatkaa niinku normaalia elämää, kyllä helpotti. No joo, pitäisikö lotto vielä tehdä? Pukkiakin ei ole lotonut aikaisemmin, mutta... Me vetää lotto tähän. Aina vähän tämmönen niin pukin oma joulukalenteri. Nyt vaikka tulisi niinku... se päävoitto tästä. Otetaan 2-4, jouluaatto, 6. Itsenäisyyspäivä. Sitten tänään on 5. luku, otetaan se, että 5. luku tuolta. Ja. Mikä muu liittyy jouluun? No 2-5, joulupäivä. Vai mikä se on? Amerikassa taitaa olla joulu. Avataan lahjat 25. päivä. Pukki tietää sen verran. Laitetaan sitä vaikka uusi vuosi tuolta nuin. Ja sitten ei taitaa täällä 69 ole pukin lempinumero. Ei taida olla joo, näköjään. Otetaan sitten 7, nyt se on 6. Otetaan 2-7 vielä lisäksi tuohon. Seskan kanssa käy hyvin 2-7, joo. Loput vei tästä niinku koneen arvonnalla täältä näin. Kone arpoo, Teemon kaupalla hyvää lottokoneen. Ja pitää huolehtia, että ikinä tulee yhtään voittoa. Noin, se on siinä. Kiitoksia Teemolle taas. Pukki kiittää, minä palaan tänne kun tulee sokeritilaus perille, niin sitten pukki ostaa kaikki. Osa varahan pukille niinku monta killoa, jos käy. Eikö käy? No, ei sitten mitään, palataan asti ja on Teemokki pahalla päällä, kun ei pukki jotain pyytää, niin ei sitten, ei millään. Ainakin tänään saatu vietyä tuo kirjekuori. Huomenna sitten pukki juhlii, kun 6. päivän niin pukki käy saunassa. Itsenäisyyden kunniaksi saunassa käy ja ei oo pukkikaljaa, vaan kahvia juo pukki tai jotain mehua. Muissa mekin ostaa maitoa tonne kotiin samalla. Otetaan Teemon kaupalta kaikki maidot. Tuo myös toimii lihoituskuurina tuo maito tuossa samalla. Joo, kiitoksia Teemolle. Otetaan kamat kyytiin ja huomenna sitten pukki rentoutuu. Ei mitään ajattele niinku jouluhommia. Kiire tässä on tietenkin niinku tiedätte. Kalpaakin tulla... Mitä helvettiä? On niin kiire, että esimerkiksi soitella mulle ees, että mikä tilanne siellä on. Niin huomenna pukki rentoutuu, ei ajattele yhtä sitä pukin roolia. Tai tietenkin roolissa pysyttävä, mutta ei ajattele sitä jouluruuhkaa, mikä tulee. Ja muorihommaa, mistä pukki vaan... Ja onko tuona viettää mukava illa? Joo. Nyt te pukki niinku aistii tästä kakaan tulee, vaan eikö paskas pukilla, ei tule kakka, kun paska tulee pukilla. Nyt on mentävä pukin paskalle. Taas tuo valskaa tuolla tuo peräventtiili. Sillä niinku repöyttää vaan. Se tulee hirmu painilla koen läpi. Ei oo ripuli. Mulla on vaan niinku löysä suolisto. Tuli se vanhan pukin oire mulle. Mutta nyt pukki kiittää kaikkia tästä. Nyt on pukki tehnyt 5 luukkua onnistuneesti. Huomenna pidetään vapaa päivä. Kaikista kiireistä. Ollaan nätisti ja ei soruta alkoholia, muistakaa se. Vaikka juokkaan mieluummin mehua tai teetä. Tai kahvi, se myös kaunistaa. Edelleen hyvää joululotusta. Jos teillä on pukille asiaa, niin laittakaa kommenttia, pukki yrittää vastata niihin. Tai kysyä ihan mitä tahansa, pukki yrittää vastata niihin tai sitten valehella korvat päästä. Joo, kiitoksia ja näkemiin.